Meidän puppe nukkuu tosi usein. Ainakin puolet sen päivästä. Puppe on aina niin reipas ja iloinen ja se jaksaa leikkiä mun kanssa. Mun iskä näyttää aina niin väsyneeltä. Se valvoo aina tosi myöhään ja tekee vaan töitä. Sitten se on aina tosi usein kipeänä. Se myös näyttää nykyään paljon surullisemmalta kuin ennen. Miksei iskäkin voisi nukkua yhtä paljon kuin puppe, niin ehkä sekin olisi iloisempi. Univaje on vakavasti otettava ongelma.